Aseta työtuolin korkeus niin, että polvissasi on 90 asteen kulma ja jalat ylettyvät hyvin maahan. Reiden alapinnalla ei pitäisi tuntua paineen tunnetta. Säädä ristiselkätuki niin, että se tukee selkääsi. Työtuolin selkänojan pulleen kohta tulee olla selän notkeimmassa kohdassa. Säädä istuinsyvyys niin, että istuessasi tuolin perällä polvitaipeen ja istuinosan etureunan väliin jää noin kahden sormen mittainen väli. Näin pystyt myös liikuttelemaan jalkojasi. Käsinojat ovat oikealla korkeudella silloin, kun kyynärniveljessäsi on 90 asteen kulma. Vie käsinojat tarpeeksi taakse, jos mahdollista, jotta ne eivät ota kiinni työpöydän etureunaan. Säädä käsinojat myös tarpeeksi lähelle itseäsi sivuttaissuunnassa. Hyödynnä työtuolin keinumekanismia asennonvaihtelussa. Työpöytä on oikealla korkeudella silloin, kun kyynärnivelissä on 90 asteen kulma. Istu tarpeeksi lähellä työpöydän reunaa ja tuo näppäimistö ja hiiri tarpeeksi lähelle, jotta et joudu kurkottelemaan niitä. Säädä näyttö sopivalle etäisyydelle oman näkökykysi mukaan. Tärkeää on, että näet näytölle selvästi. Karkeasti sopiva etäisyys on noin oma käden mittasi. Näytön tulee olla katseen vaakatason alapuolella. Kokeile, että näet näytöltä kohteet selvästi pelkästään silmiä liikuttamalla, kun katsot näytön yläreunasta alareunaan ja sivulta sivulle. Myös seisomatyöskentelyssä työpöytä on oikealla korkeudella silloin, kun kyynärnivelissäsi on 90 asteen kulma. Seisomatyön asennonvaihtelua voi tehostaa nostamalla jalan vuorotellen jalkatuen päälle. Hyödyntämällä painonsiirtoja käyntiasennossa. Tai haara-asennossa. Tai leputtamalla jalkaa vuorotellen työtuolin päällä. Vaihtele työpöydän korkeutta myös työtehtävien mukaan.